Ei. Tuosta joku ajoi moottoripyörällä ohi ja nauraa minulle ja osoitti silleen sen naiselle, joka istui takaa. Minkä takia? Kyllä niitä mahtaa noita paikallisia miehiä vituuttaa, kun meikä tulee tänne mamuuna viemään kaikkien naiset. Perkele. Indonesialaiset. Onhan se kieltämättä aina ennen deittiä, niin sitä alkaa rajoiltakin uhkelia kuumottamaan. Hello! Look, I watch a little train. Okay. It's a very big train. Olipa hyvä Tuli tuo mekin dormin jäbää vastaan tuossa. Tapasin siis tämän jätkän joka Jakartassa ja eilen yöllä se yhtäkkiä tuli vaan mekin samaan dormiin. Mutta on kato perkele morjesta maille. Deitit meni oikein kivasti. Joo. Tilanne päällä. Meni tosissaan oikein kivasti. Ainut homma oli se, että tässä oli vaan sillä oli kotiintulon aika. Erinomainen ilta. 5/5. Mutta kyllä tätä pillumetellä. Kävin jo takas tuolla himaassa. Eihän sinä muu auta, kyllä te tiedätte. Kyllä te tiedätte minut. Voi sanoa, että melko kokemus on kävellä tämmösen kadun läpi ihan Jengi nukkuu kadulla ja joku kattoo telkkaria samalle ja semmoista. Kyllähän tässä täytyy ihan pysähtyä miettimään, että Jakarta. En tiedä, onko tämä nyt mitään humalaista puhetta, mutta aika 5/5 kyllä nämä, ei nämä ihmiset eroa tätä yhteen niin kuin siihen, mitä Borneossa on. Kaikki just kun on nyt jutellut useammille ja tuolle, niin kyllä ihan samaa näillä on täällä mentaliteetti, mitä Borneossa. Ihan superystävällisiä ja samanlaisia nämä ainakin täällä on. Ihan vitsin mukaan oli tuossa äsken just baarissa vähän aikaa. Pällistelin niin hassutulessa. Kaikki kuttuu meikää täällä Hello Misteriksi. Hello Mister. Kyllä sitä hassu olo tulee. Oh! Ei perkele, kun nyt tuossa palilla on niin mahtavaa ilma, että hei. Hola, Abacabar, moi, mitä kuuluu? Maksan 4 000, eli semmonen 20-30 senttiä. 6 kappaletta tämmösiä piiraita. Ihan helvetin hyviä. Tossakin on mitään parsakalia, porkkanaa ja kananmunaa. Ja tässä on kananmunaa ja sitten jotakin. No ei ettei. Where is all the water? It said this is water cast. Yeah. This is an amphitheater. Yep. Hey! Oh! Lake. Okay. It's the Castello. This 1 kilometer water. Yeah, yeah. Okay, yeah. Here. Shit, this is nice. Part of this. Before water, my home here. Before water, I'm a Catholic. Okay. Jalan, jalan. Water.
And the architect. Yeah. Okay. This is the sponsor. This is Mark Zuckerberg. Come here, my friend. We make a selfie with you. There, la piscina, eh? La piscina. La piscina of Sultan. Okay, come here. This is the la piscina of the king and the concubine. Oh, wow! This is the water castle. I wanna go swim there. Stop here, yeah, Mister. Yeah. And yeah, maybe next time reconstructing by World Heritage. Also look the. There is a fucking volcano there. Yeah, no, number one, we have photo. This number two. This mystery queen. Beautiful. Wow. And here the batik painting. Yeah. The last shot. Oh, yeah, yeah. But the batik. This surrealist magic mushroom, surrealist. Yeah. Magic mushroom. Magic mushroom. If you look batik, it's behind, yeah. And this is the boss. Yeah. You like, mister? Magic mushroom? Very cheap. Thank you very much. Ciao. Hello. What's your rest? Ciao, ciao. I wanna hold your hand. Hello. That is interesting. Yeah, you know the big brands? Yeah. And the manufacturer in Asia. Yeah. Valita kosina kuolema vai chi-chi? Tää on chi-chi! Chi-chi, your love. Chi-chi! Otetaan sitten chi-chi! Chi-chi! Niin 14 tunnin junaa matkaa. Hintaa tuli 3 euroa maksamaan. Ei vaan oota, on se enemmän. 6 euroa. 6 euroa tuli maksamaan, joo. Ei oo paha hintainen kyllä juna voi sanoa, mutta pitkä on matka. Hatka on pitkä. Rosa, Rosa, se te pego, ai, se te pego. Te pego, ai, se te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Kello on 5 aamulla. Tuli herpittyä eilen 3 pulloa energiajuomaa, niin se kyllä takaa sitten. Ei meikäläinen hirveästi unta saanut tähän mennessä. Juna lähtee 1,5 tunnin päästä, mutta minä ajattelin nyt jutikukkia ylös, kun ei tästä tullut katsoa nukkumisesta ennen. Ei muuta kuin suihkun kautta ehostumaan. Thank you very much. Thank you for the stay. Bye. Onneksi ei ole semmonen ihan hirveä happu nyt. Lähin semmin hyvissä ajoin. Indonesialaisilla lapsilla alkoi liikuntatunti. Liikuntatunti alkoi ja siellä oli tytöt ja pojat perkkareissa ja teepaijoissa. Oikein mukavalta me näytti meininki. Tuommoista sitä oli itsellekin ala asti. Hassuttelu. Verkkahos. Jakartasta mieleen jäi hymyilevät, iloiset ihmiset. Loputtomat ruokakojut, kulttuuri ja yhtenäisyys. Täällä perhe merkkaa paljon. Kaikki hoitaa omaa osuutensa perheen touhuista. Ja tää on hieno paikka.
Nyt kuitenkin matka jatkuu kohti Balia meikällä, niin jätetään hyvästi tälle mestalle ja kohti hiekkarantoja ja surffilautoja ja kaikkea siihen liittyvää.